Ja sitten meillä on vuorossa runa, jonka nimi on Zagil's Treasure. Isä Concreto, emä on Sahrin Zagil. Emän isä, Königin Son KS. Finnish Warmblood kantakirjaan merkitty, Tuomas Jauhiaisen kasvattama ja yhdessä omistama Nikon ja Nita Tuomen kanssa. Ja Zagil's Treasure oli kans hyvin varma esiintyjä. Teki hyvin tasaista työtä. Hypyssä itsessään ei sinänsä oikein mitään vikaa havaittavissa. Se ihan solidia työtä tekee koko ajan. Mutta myöskin semmoset varsinaiset huippukohdat siitä kans puuttuu. Et siinä ei ole niinku mitään erityisen hyvää, josko siinä ei myöskään ole juurikaan virheitäkään. Tekniikasta 7.7, kyvystä 8, luonneyhteistyökyky 8.3, keskiarvo tasan 8.